menee 12 vauhtia. Hyvä. Hyvin menee. Hyvältä näyttää loppukirjalla. Olo on kyllä tosi vahva. Hyvä. Jukalla meni ihan hyvin. Mä katoin. Jukka ei huomannut, mä kuvasin sitä 1,5 kilsaa. Joo. Täältä tulee NCC-joukkueen yksi johtajista jäsenistä. Loppukirja alkaa kohta, kärkeen matkaa muutamia minuutteja. Ja kohta ruvetaan painaa. Helsinki, hieno ilma, ihmiset iloisia hyvällä tuulella tekemässä elämänsä yhtä parhaimmasta maratonista. Ja kunnia odottaa noin reilun tunnin päästä. Venämä. Täältä tulee vielä. Eikö passe video meille? Joo, mä laitan ja sitten. Onks Johanna ja ne katsomassa jossain? Ne tulee varmaan sinne vasta 40. Puolikas menee 1:36 nyt. Vähän kenkämainonta. Tommi on myös liikennemerkillä tuolla. Joo. Tommi, anna 2 eeliä! Kuka Tommi? Se on toisen harrastuskaveri. Mä otan vielä